Hyvää iltapäivää minunkin puolesta. Täällä on nyt Jukka Laaksonen äänessä. Onko teillä on näkyvissä nyt ilmeisesti esitys ja äänikin kuuluu? Joo, molemmat toimii hyvin. Joo. No, pari sanaa itsestä ensin on tosiaan tässä FIN-tarkastuksessa niin oikeastaan kahdesta, tai voi olla, että monessakin roolissa, kun yritys on aika pieni, mutta kaksi sellaista päätehtävää, eli koneturvallisuuden erinäköiset arviointitarkastuspalvelut, niitä yritän tässä niin kuin vetää ja kehittää, ja sitten toisaalta niin tuon meidän tarkastuspuolen, eli nostolaitetarkastuksen teknisenä johtajana, eli huolehdin sitten siitä laatupuolesta sillä puolella. Mulla on tarkastuslaitoshistoria aika pitkältä ajalta, että 2003 vuodesta lähtien, että aikaisempi työhistoria on sitten esimerkiksi tuolta laivanrakennusteollisuuden puolelta erinäköisistä kunnossapitotehtävistä. Että sellainen on tausta. Joo, eli nyt agendalla olisi vähän tätä teknistä turvallisuutta ja yritetään katsoa tätä nyt semmoisesta näkökulmasta, kun tämä on suunnattu tämä koulutus näille jakelijoille, maahantuojille, jotka sitten myyvät koneita, niin tässä ei mennä sillä tavalla hirveän syvälle. Toki joku jakelija, joka myy koneita, niin voi sitten toimia jossakin tilanteessa valmistajankin roolissa, jos se myy esimerkiksi omalla brändillään niitä laitteita, mutta se on sitten vähän toinen tarina. Eli nyt pysytään lähinnä tässä tämän niin kuin perinteisen jälleenmyyjän roolissa. Eli käydään läpi nyt, mikä tämä jakelija on, minkälaisia velvoitteita sillä on. Sitten siinä on muutamia asioita koneesta, käyttötarkoitusta, millä tavalla sitä pitäisi huomioida. Sitten käydään läpi vähän merkintöjä ja sitten ihan tällaisia asioita, mitä koneesta voi havainnoida lähinnä silmämääräisesti, koska se nyt on lähinnä sitä, mitä siltä jakelijalta edellytetään, että se ei juurikaan mene sen syvemmälle. Tosin mennään tässä jossakin kohdassa vähän syvemmälle, koska jos on myymässä koneita, niin olisi kauhean hyvä tutkia sitä myytävää tuotetta ihan sen kannalta, ettei siitä tule sitten ongelmia tuolla markkinoilla. Että se on myyjälle tietysti hankala tilanne, jos koneessa sitten paljastuu joku sellainen vika, että sitä joudutaan korjailemaan, sitä on kenties toimitettu isoja määriä, puhumattakaan jostain takaisinvedosta, niin ihan semmoisten tilanteiden välttämiseksi niin olisi ehkä hyvä tehdä vähän enemmän kuin sitä silmämääräistä tarkastusta. Mutta katsotaan tässä jotakin sellaisia asioita. Ja jos mennään ensimmäiseksi siihen jakelijan velvoitteihin, niin jakelija nyt on tosiaan se, joka asettaa sen tuotteen saataville siellä markkinoilla. Eli se on nyt sitten se tehtävä, jos ollaan vain tällainen jakelija, eikä olla sitten mikään valmistaja omalla brändillään myymässä sitä tuotetta. Ja ne tehtävät on yksinkertaisesti katsoa, että siinä koneessa on CE-merkintä, sen mukana on se EU-vaatimusten mukaisuusvakuutus, sen mukana on ne käyttöohjeet, kieliasioista puhuttiin jo tuossa edellisessä, mitä liittyy siihen käyttöohjeisiin. Ja jos se on nostotarkoituksiin käytettävä joku ketjuköysivyö, niin sitten todistus sen ominaisuuksista, puhutaan köysitodistuksista tai köysisertifikaateista esimerkiksi, missä on sitten kerrottu materiaaleja, lujuuksia, tämän sorttisia. Eli se on se informaatio sille, joka käyttää sitä edelleen jossakin tuotteessa, niin se, että mitä niin kuin ominaisuuksia sillä on, kun se sitten yhdistetään johonkin nostoapuvälineeseen, nosturiin, johonkin tämän kaltaiseen laitteeseen. Ja jakelijan niin kuin velvoitteet, mistä sen odotetaan huolehtivan, niin sen pitäisi noudattaa sellaista huolellisuutta sen toimittamansa koneen suhteen. Eli niin kuin yleisesti vähän katsoa, minkälaisessa mallissa se kone on, jota se tuottaa, jonka se toimittaa edelleen. Pitää olla tietoinen omista velvoitteistaan, mutta sitten jollakin tasolla konetta koskevista säädöksistä. Ainakin sillä tavalla, että pystyy sen paperin tarkastamaan, lähinnä sen vaatimusten mukaisuusvakuutuksen, mikä siinä on matkassa. Että siinä nyt on
on esimerkiksi oikea direktiivi. Ymmärtää niin kuin sellaiset perusteet. Ja jos kone selkeästi ei ole konedirektiivin mukainen, siinä on joku ihan selvä puute, niin silloin pitäisi pidättäytyä toimittamasta sitä. Ja tämä nyt vaatii vähintään sen silmämääräisen tarkastuksen, jotta voi tällaisen asian todeta. No sitten on vielä yksi velvoite, että jakelijan pitäisi tehdä yhteistyötä markkinavalvontaviranomaisen kanssa, jos sen koneen vaatimusten mukaisuutta on syytä epäillä. Eli jos havaitaan jonkunnäköisiä puutteita, niin sitten pitäisi toimia viranomaisen kanssa yhteistyössä. No tästä käyttötarkoituksesta otin tämän esiin sen takia, että tämä varsinkin liittyy erinäköisiin nostolaitteisiin. Eli kun käyttäjän pitää pystyä varmistumaan siitä, että se kone soveltuu siihen käyttötarkoitukseen. Siihen se tarvitsee ohjeet. Ohjeissa kerrotaan, mihin se väline on tarkoitettu. Ja sitten toisaalta, kun sitä välinettä, konetta myydään, niin se myyntiaineisto ei saa olla ristiriidassa niiden ohjeiden kanssa. Eli sieltä pitää löytää se sama informaatio. Ja nyt nostoapuvälineet ja nostamiseen käytettävät käsikäyttöiset koneet, niiden pitää olla CE-merkittyjä. Tämähän on niin kuin poikkeus konedirektiivissä, että yleensä käsikäyttöiset värkit eivät ole konedirektiivin alaisia. Mutta jos niitä käytetään nostamiseen, niin silloin ne on. Ja semmoinen esimerkki, missä tämä aika helposti tulee vastaan, niin on tuossa vasemmalla alhaalla on tuollainen vetotalja. Niin vetotaljaa ei saa käyttää nostamiseen. Vetotaljasta ei löydy CE-merkkiä. Jos siitä ei sellaista löydy, niin silloin se tarkoittaa sitä, että se on tarkoitettu ainoastaan niin kuin vetokäyttöön. Se on hyvin paljon samannäköinen kuin nostavatkin koneet, mutta ei välttämättä täytä ollenkaan niitä samoja ominaisuuksia. Sama koskee sitten niin kuin monia muitakin välineitä. Jos sieltä oikeasta yläkulmasta katsoo, niin siellä on tämmöinen sakkeli. Jos se sakkeli on tarkoitettu nostamiseen, niin silloin siinä pitää olla se CE-merkintä, siinä pitää olla suurin sallittu kuorma merkittynä. Mutta kaikki sakkelithan ei ole tarkoitettu. Se voi olla tarkoitettu johonkin veneiden takilan varustukseen, jolloin siinä ei ole kenties mitään merkintöä, tai siinä voi olla joku materiaalimerkintä. Eli se niin kun pitää tietää ja ymmärtää, että mihin tarkoitukseen sitä myydään ja olla huolellinen siinä, että se on siellä myöskin siellä myyntimateriaalissa oikein se asia. Tuossa niin kuin alemmassa kuvassa on tämmöinen laukaisukoukku, niin siinä on ehkä semmoinen, niin kuin, miten se nyt sanoisi, ehkä huolestuttava esimerkki siitä, että toi on erään myyjän samaa tuotetta myy ilmeisesti useampikin myyjä, mutta erään myyjän materiaalissa oli tollainen, että se soveltuu käytettäväksi silloin, kun kuorman pudotuksen tai irrotuksen on tapahduttava etäältä ja laukaisukoukut eivät ole CE-merkittyjä. No, tämä on kuluttajalle vähän huono informaatio, että laukaisukoukut ei ole CE-merkittyjä. Sehän oikeasti tarkoittaa sitä, että sillä ei saa nostaa, mutta sitä käsitystä ei saa tuosta. Eikä sitä käsitystä saa sen valmistajan materiaalista, koska se valmistaja on amerikkalainen. Ja siellä toi laite on ilmeisesti niin kuin nosto on ihan ok. Mutta jotta se olisi myöskin sitä Euroopassa, niin siitä pitäisi löytyä se CE-merkki, sen pitäisi olla tarkoitettu nostotarkoituksiin. En tiedä, ehkä tuolle joku muukin käyttö löytyy tuolle välineelle, mutta tyypillisin käyttö tuollaiselle välineelle on rakennustyömaalla esimerkiksi tällaisten pilarien nosto. Eli sellaiset nostotyöt, joissa tuo koukku on hyvin vaikea mennä ottamaan irti sen jälkeen, kun se nosto on tapahtunut. Eli siihen pistetään naru kiinni ja se laukaistaan sitten sillä narulla etäältä se koukku ja saadaan se irti siitä niin kuin pilarista, mikä on nostettu paikalle. Se on ehkä yleisin käyttö, missä tuollaista näkee. Ja silloinhan sen ehdottomasti pitää olla CE-merkitty tuote. No sitten yksi käyttötarkoitusesimerkki vielä. Siinä on tommoinen tunkki, mitä aika monen auton varusteista löytyy tuossa ylhäällä vasemmalla. Niin välineessä ei sinänsä ole välttämättä mitään vikaa, mutta tuollaisen välineen käyttötarkoitus, sehän ei ole edes se vuosittainen renkaiden vaihto, vaan tuollainen väline on tarkoitettu
erittäin satunnaiseen käyttöön, sellaiseen kun maantien päällä rengas menee rikki ja se on pakko siellä vaihtaa. Eli jos käytetään 2 kertaa vuodessa vaihtaa renkaat, niin se voi olla tämmöiselle välineelle ihan liikaa. Ja jos se sitten hajoaa muutaman vuoden jälkeen ja pettää, niin se voi olla, että valmistajan kannalta niin se olikin väärin käyttöä käyttää sitä niin paljon. Eli se käyttötarkoitus ja sen oikein informaation antaminen siitä käyttötarkoituksesta niin olisi jakelijalle aika tärkeää. No sitten merkinnöistä, eli koneessa pitää olla sellaiset merkinnät, mistä ne tunnistaa. Ja tästä on aika täsmälliset ohjeet siellä niin kuin, standardeissa, konedirektiivissä ja tuossa on ne, mitä siellä jokaisessa koneessa noin lähtökohtaisesti pitää olla. Se on se valmistajan nimi ja osoite. Ja kuvaus siitä koneesta. Eli esimerkiksi standardin käyttämä nimi. Se tarkoittaa sellaista selväkielistä nimeä, mistä ymmärtää, mikä se kone on. Niin kuin nyt noissa kuvissa, mitä tuohon on poimittu, niin niissä kaikissa itse asiassa on sellainen. Eli siellä englanninkielisenä ja saksankielisenä tosi, mutta ne kaikki kuvaa ihan selkokielisesti, että mikä se kone on. CE-merkintä pitää löytyä ja se pitää löytyä valmistajan nimen yhteydestä samalla tekniikalla merkittynä ja sen pointti on siinä, että koneessa voi olla paljonkin CE-merkintöjä, koska siinä voi olla erinäköisiä komponentteja, millä on omia CE-merkintöjään. Ja ne ei saisi mennä sekaisin sen koko koneen CE-merkinnän kanssa ja sen takia on tämä vaatimus, että se pitää olla sen valmistajan nimen yhteydessä samalla tekniikalla. Ei siis mikään irrallinen liimattu CE-lappu, vaan juurikin esimerkiksi noin kuin tuossa kuvassa, eli se on siinä valmistajan kilvessä. Sarja- ja tyyppimerkintä, sekin löytyy jokaisesta noista esimerkistä. Sarjan numero ei ole täysin pakollinen ja sitähän ei löydy kummastakaan noista yläpuolella olevasta kilvestä. Mä sanoisin, että se on erittäin suositeltava se sarjanumeron oleminen siellä, koska sillä sarjanumerolla pystytään yhdistämään se tuote siihen vaatimustenmukaisuusvakuutukseen. Jos mennään pelkän sarja- tai tyyppimerkinnän perusteella, niin silloinhan se vaatimustenmukaisuusvakuutus, jossa on se tyyppimerkintä, niin sen täytyy koskea kaikkia niitä koneita, mitä ikinä valmistetaan. Eli kun valmistaja vaihtaa tai joutuu muuttaa jotenkin konetta, tai vaatimukset muuttuu, standardi vaihtuu, direktiivi vaihtuu, niin joudutaan aina luomaan koneesta uusi tyyppi, koska muuten ei pystytä niin kuin erottamaan sitä, mihin se vaatimustenmukaisuusvakuutus kohdistuu. Sen takia sarjanumero olisi erinomaisen suositeltava näissä kaikissa tuotteissa. No rakennusvuosi sieltä pitää löytyä ja se on siis se, milloin se on valmistunut rakennusvuosi sen takia, että konedirektiivi nyt koskee sellaisia koneita, joiden rakennusprosessi voi kestää aika kauan, niin kuin joku konelinja tai vastaava. Valmistusvuodestahan nyt aika yleisesti puhutaan. Noita esimerkkejä tuossa katsoo, niin toi alakuvas on itse asiassa kaikki tiedot, vaikka siinä valmistaja on ollut vähän säästäväinen ja se tehnyt ilmeisesti vähän kilpiä etukäteen ja käsin pistetty sitten sinne sarjanumeroon ja muuta, mutta kaikki tiedot löytyy, mitä pitääkin. Noissa 2 ylimmässä on vähän sitten puutteita, eli ehkä suurin puute on se, että niistä ei tunnista valmistajaa. Siinä on tuotemerkki, mutta kuka sen on tehnyt, niin se ei tuosta selviä. Eikä siitä selviä myöskään toi valmistusvuosi tai rakennusvuosi. No sitten koneessa pitää yleensä olla jonkinnäköisiä turvallisuuteen liittyviäkin merkintöjä. Ja yleisiä sellaisia merkintöjä on esimerkiksi pyörimisnopeudet, työkaluhalkaisijat, mitkä liittyy siihen, että minkälaisen työkalun siihen voi laittaa kiinni, vaikka hiomalaikan tai terän tai jonkun vastaavan, niin pitää tietää, että se soveltuu siihen koneeseen. Tuossa edellisellä, jos nyt kelataan vielä tuohon edelliseen, niin siinä oli vähän tällaisia tietoja laitettu ainakin joihinkin noissa. Siinä oikealla
ylhäällä näkyy esimerkiksi MT4-kartio, eli siitä saa kuvan, että minkälaiseen kartioon se työkalu laitetaan kiinni. Tällaisia yhteensopivuuteen liittyviä tietoja voi olla tarpeen sinne laittaa. Samaten koneen massa tai sitten jonkun koneesta irrotettavan osan massa, mitä joudutaan käsittelemään, joko käsin tai nosturilla, ja on tarpeen tietää sitten, kuinka paljon ne osat painaa. Kapasiteettimerkintä voi olla usein semmoinen, se voi olla nostokykyä, jos puhutaan nostolaitteista, mutta se voi olla tietysti muutakin kapasiteettia riippuen, mihin se kone on tarkoitettu. Ja käyttöohjetiivistelmä voi olla sellainen sitten siitä pikkasen myöhemmin lisää. Erinäköiset varoitus- ja ohjemerkinnät on tällaisia, eli ne kertoo niistä jäännösriskeistä, mistä Katri puhuu. Koneeseen usein jää turvallistamisen jälkeen jotain riskejä, joilta pitää sitten käyttäjän suojautua jollakin keinolla, ja niistä sitten ohjeistetaan tai varoitetaan. Näiden kannattaisi olla mieluiten symboleja. Siinä tietysti niin kuin välttyy tältä kieliongelmalta, kun käyttää symboleja, mutta toisaalta symbolit on nopeasti ymmärrettävissä ja nopeasti tulkittavissa. Semmoinen teksti, jossa on yhtään pituutta, niin se ei toimi enää likikään samalla tavalla sille käyttäjälle hyödyksi. Eli symbolit, jos niitä voi käyttää, niin ne on aina parempia. Ja tekstit tosiaan suomen ja ruotsin kielellähän ne täällä sitten pitää olla, jos me puhutaan kuluttajakoneesta, jonka voi tuolta ostaa kuka tahansa tuolta kaupan hyllyltä. Siinä on oikea esimerkki yhdestä koneesta. Tämä on todella tyypillinen näky, kun koneita käy tarkastamassa, että ne kilvet on jollakin muulla kuin suomen kielellä. Näin ei saisi olla. Tuossa koneessa on sitten noita symboleja, jonkun verran siinä on ensin ohjesymboleita ja sitten on tuommoinen varoitus, eli siinä on suojaimien käytöstä ohjeistavat symbolit ja sitten on tämmöisestä niin kuin takapotkusta varoittava symboli. Onhan ne nyt ymmärrettäviä, ei siinä mitään, mutta siinä oikealla on sitten kuvattu ne symbolit tämän standardin EN ISO 7010 mukaisesti, millaisia itse asiassa pitäisi tänä päivänä käyttää. Eli se ajatus on se, että se sininen ympyrä informoi heti, että se on ohje jostain, ja tuommoinen keltainen kolmio informoi, että se on varoitus jostakin, että se on selkeyttämiseksi tehty. Ja sitten tietysti, että ne olisi yhdenmukaisia ne symbolit, että jos jokainen keksii niitä vähän omalla tavallaan, niin kaikki ei ole välttämättä yhtä ymmärrettäviä, mitä tuossa sitten on tuossa kuvassa laitettu. No, käyttöohjetiivistelmä, eli yksinkertaisessa koneessa ei välttämättä sitä tarvi. Että jos se on hyvin selkeää, ohjaimissa on merkinnät, niistä ymmärtää helposti, että tuosta kun painaa, niin mitä siitä sitten tapahtuu. Mutta jos se kone on monimutkaisempi, niin se ei välttämättä ihan katselemalla ohjaimia sitten sen käyttö aukene. Tai sitten siinä voi olla moniosaisia toimenpiteitä, missä pitää tehdä tiettyjä asioita tietyssä järjestyksessä. Pitää mahdollisesti asentaa se kone, pystyttää jollakin tavalla ennen käyttöä. Tai sitten siinä on semmoisia suojuksia, jotka pitää asetella tietyllä tavalla siinä käyttötilanteessa. Niin silloin voi olla tarpeen tehdä tämmöinen käyttöohjetiivistelmä. Tämä on itse sanoisin, että tämä on ehkä hyödyllisimpiä ohjeita, koska käyttöohjekirja aika helposti jää niin kuin lukematta, tai sitten se otetaan esiin vasta siinä vaiheessa, kun ei jostain syystä osata käyttää konetta, että se ei lähdekään pyörimään, niin sitten kaivetaan se käyttöohje. Mutta tällainen aika lyhyt tiivistelmä koneessa suoraan, niin tämä palvelee aika hyvin tarkoitustaan. Se löytyy se tieto siitä ja on niin kuin tarkoituksenmukaisessa muodossa sitä käyttäjää ajatellen. Ja sehän on tärkeää, että se käyttäjä osaa käyttää sitä konetta oikein. Siinä ei välttämättä tarvitse niin paljon olla kaiken näköisiä varoituksia, kun siinä informoidaan se, että mikä on se oikea toimintatapa. No joo, sitten merkintöihin liittyy tietysti ohjaimet. Ohjaimiin voidaan käyttää ihan semmoista sanallista merkintää,
eli kirjoittaa siihen, mitä siitä ohjaimesta tapahtuu. Jos näin tehdään, niin se on taas se suomen ja ruotsin kieli, mikä siellä pitäisi sitten olla. Start ja stop ehkä poikkeuksena se nyt katsotaan, että jokainen suomalainenkin ymmärtää sitten, mitä start ja stop tarkoittaa. Näissä on myöskin symboleja, eli ehkä nyt semmoiset yleiset symbolit, että toi 1 on käynnistystä, 0 on pysäytystä, niin varmaan aika universaaleja symboleita. Ja näitä on toki paljon muitakin. Näissä on tietty semmoinen värikoodausjärjestelmä näissä niin kuin ohjaimissa. Eli tuossa on koneiden sähkölaitestandardin sallittuja värejä tuossa vasemmalla alhaalla olevassa taulukossa. Ja se ylin rivi on ne suositelluimmat värit. Eli käynnistys valkoisesta, pysäytys mustasta, hätäseis punaisesta, kuittaus sinisestä, sitten tämmöinen joku automaattisen koneen käynnistyskeskeytyksen jälkeen keltainen. Ja sitten on näitä valkoisia toimintoja voi käyttää niin kuin yhdistetty päälle pois, eli kun pannaan yhdestä kytkimestä joku laite pyörimään ja samasta pysäytetään. Tai sitten pakkotoiminen, mitä pitää painaa koko ajan, että toiminta jatkuu, niin se voi olla sitten valkoinen. Ja nyt ehkä vähän hämmentävää tuossa on, että näitä sallittuja vaihtoehtoja on sitten aika paljon itse asiassa. Ja sen oikeastaan idea on siinä, että kun meillä on käytetty erilaisia värejä tässä pitkin historiaa, niin nyt kun valmistetaan konetta johonkin tiettyyn ympäristöön, missä on ennestään käytetty esimerkiksi niin, että siellä on vihreä käynnistys, punainen pysäytys, niin ehkä on järkevää se uuskin kone, joka tulee sinne samaan tilaan, niin varustaa niillä samoilla väreillä, jotta se logiikka siellä työpaikan sisällä säilyy. Eli tämän takia näitä vaihtoehtoja on paljon, mutta tosiaan se ylärivi on se suositeltu, että jos kuluttajille myydään niin kuin koneita, mistä ei tiedetä mihin ympäristöön ne päätyy, niin tuo ylärivi nyt käytännössä on se, mitä siinä kannattaisi katsoa. Että se olisi sen logiikan mukainen. No, merkkivalojen värit on siellä oikealla alhaalla, niin ne noudattaa tätä samaa logiikkaa sinänsä, eli punainen kieli jollakin tavalla vaarallisesta tilasta, keltainen poikkeavasta tilasta, ei välttämättä vielä vaarallisesta, mutta joku poikkeama sen toiminnassa on. Sininen odottaa, että käyttäjä tekisi jotain, painaisi esimerkiksi kuittausta. Ja vihreätä voidaan käyttää semmoisena normaalin indikaation, että jos kone pyörii normaalisti, niin sitä voidaan käyttää vihreätä valoa siihen tarkoitukseen. Ja valkoista nyt voidaan käyttää sitten johonkin muuhun tarkoitukseen, valvontaa, ilmaisemaan tai johonkin. Jos tätä kuvaa katsoo, niin siinä on värit on sinänsä niin kuin on suositusten mukaiset ainakin jossain määrin, eli pysäytys on musta, käynnistys on valkoinen, hätäseis on punainen, ehkä toi filterin huoltoa indikoiva punainen, niin en tiedä kuuluisiko se nyt olla välttämättä punainen, ilmaiseeko toi nyt vaaraa, voisiko se olla keltainen, että se alkaa tukkiutua. Mutta jos se ilmaisee vaaraa, niin punainen on sitten oikea väri siihen, että jos siinä on vaikka vaara syttyä tulipalo sen takia, että suodatti on tukossa tai kone mennä rikki, niin punainen on sitten ihan oikea symboli siihen. Tekstit on tietysti tuossakin englanninkielisiä aika monet tekstit, että siinä olisi niiden vaihtamisen paikka ollut silloin, kun tuo laite on niin kuin myyty viimeistään. No sitten näitä turvallisuuspuutteita, eli jakelijan pitää erottaa ne selkeät turvallisuuspuutteet. Ja käytännössä silloin tarkoittaa tällaista silmämääräisesti havaittavaa puutetta. Ei oikeastaan voi vaatia enempää. Käyttöohje kannattaa sisällyttää siihen tarkasteluun, koska käyttöohjeesta usein paljastuu puutteita. Että sen käyttöohjeen läpi lukeminen, ensinnäkin se, että pystyykö sitä konetta käyttämään sen käyttöohjeen tiedoilla, onko se riittävän hyvä, se kertoo jotain. Mutta näiden niin kuin helposti silmämääräisesti havaittavien puutteiden lisäksi niin on kyllä joitakin sellaisia todella yleisiä ongelmia, joita ei pysty havaitsemaan ilman, että kokeilee sen koneen toimintaa.
Ja niitä löytyy uusista koneista ja ne on niin yleisiä, että jos olisin myymässä koneita, niin ihan varmasti kokeilisin niitä myöskin käytännössä ennen sitä. Kokeilisin, ettei siellä ole nyt ainakaan tällaisia, mitä tässä nyt tulee jonkun ajan päästä vastaan. No semmoinen ehkä helpoiten havaittava asia on se, että on joku mekaaninen liike koneessa, mitä ei ole suojattu, ja se aiheuttaa puristumisvaaran, leikkautumisvaaran tai iskunvaaran. Eli se on ehkä varsin helppo todeta, että kun siellä on joku liikkuva osa, niin voiko siitä aiheutua vaaraa. Ja siis käyttäjä pitää suojata jollakin tavalla aina. Se ei voi olla niin kuin täysin suojaamaton se tilanne, mutta suojaustapoja on sitten monia. Eli se voi olla suojus, eli laitetaan se mekaaninen liikkuva osa suojusten taakse. Se voi olla turvalaite, pistetään siihen joku niin kuin tunnistava turvalaite, valoverho, tuntopuskuri, joku, joka pysäyttää toiminnan koneesta ennen kuin se ehtii aiheuttaa vahingon. Se voi olla pakkotoiminen ohjaus yhdistettynä hitaaseen liikkeeseen. Eli pakkotoiminen ohjaimeen pitää vaikuttaa koko ajan. Kun päästetään irti, niin kone pysähtyy. Ja tällä tavalla saa suojata aika suuriakin riskejä. Se on vähän konekohtaista, mutta noin yleisesti voi suojata aika suuriakin riskejä, kun on tämmöinen pakkotoiminen ohjaus ja se liike on sitten hidas. Mutta se liike on sitten todella hidas. Eli siinä niin kuin noin nyrkkisääntönä puhutaan semmoisesta 10 millimetriä sekunnissa luokkaa olevasta liikkeestä, jos siinä on puristumisvaara tai leikkautumisvaara. Kaksinkäsiohjaus on yksi tapa tehdä suojausta, eli varmistetaan, että sen käyttäjän kädet ei ole missään välissä, kun pakotetaan sitä käyttämään kahta ohjainta yhtä aikaa, jotta liike voi tapahtua. Eli nämä on niin kuin yleisimpiä vaihtoehtoja siihen suojaamiseen. Ja jos siellä ei ole mitään näistä siellä koneessa, niin siellä todennäköisesti siinä on jotain niin kuin puutteita. Koneillehan on niin kuin todella monille koneille omia tuotestandardeja, mistä sitten löytyy täsmälleen, että minkälaiset suojaukset niistä niin kuin pitää löytyä. Ja näin ei ole sitten kuitenkaan kaikkien koneiden osalta. Tuossa on oikealla yksi sellainen esimerkki koneesta, jolle ei ole sellaista, vaikka kone on sinänsä aika yleinen ja koneessa on sen sorttisia riskejä, että voisi kuvitella, että tuollaisella olisi tullut tehtyä jossain vaiheessa tuotestandardi, mutta ei sellaista ole eurooppalaisena standardina. Eli toi on tuommoinen niin kuin kolmitelavalssi tai tuommoinen pienikokoinen levymankeli, millä voidaan sitten taivuttaa levyä rullalle. Ja toi kuvan niin kun poimin tuohon sen takia, että silloin kun ei ole tätä tuotestandardia, niin silloin se turvallistaminen perustuu valmistajan tekemään riskinarviointiin, jota ei tietenkään tämmöinen jakelija pääse yleensä näkemään. Se valmistajan ei ole pakko sellaista toimittaa kenellekään, paitsi markkinavalvontaviranomaisille, jos konetta epäillään jotenkin sellaiseksi, ettei se täytä vaatimuksia. Mutta se, mitä se jakelija voi tehdä, niin se voi suorittaa pientä benchmarkkausta ja katsoa, että miten näitä koneita niin kuin muut tekee. Että onko tämä samalla tasolla kuin on yleinen turvallisuustaso. Ja toi kuvassa oleva laite selvästikään ei ole, koska tuossa ei ole itse asiassa oikein minkäännäköistä suojaustapaa. Siinä on käyttökytkin, tällainen vipukytkin tuossa vaihdelaatikon päässä on semmoinen käyttökotelo, mikä päällä on sitten semmoinen vipu, mikä liikkuu oikealle ja vasemmalle ja sillä saadaan sitten telat pyörimään eteenpäin ja taaksepäin. Ja se on vieläpä sellainen, että se jää siihen asentoon, mihin se käännetään, eli se liike sitten jatkuu niin kauan kuin jatkuu ja kunnes se vipu palautetaan takaisin. Ja siinähän on suuri puristumisvaara sitten sen käyttäjän sormille. Eli nyt, miten tänä päivänä tuollaista konetta suojataan, niin sitä ei pystytä täysin suojaamaan tuon käyttötavan vuoksi. Eli siinä käyttäjä yleensä joutuu olemaan käsineen lähellä. Siinä ei voi olla oikein mitään valoverhotyylistä, koska se kappale liikkuu siinä edestakaisin
ja se käyttäjäkin on aina siinä kovin lähellä, niin käytännössä noihin laitetaan semmoinen kolmiasentoinen jalkapoljin. Eli jos painat pohjaan, kone pysähtyy, jos nostat ylös, kone pysähtyy, siinä keskiasennossa se pyörii. Sitten siihen laitetaan joku hätäpysäytyslanka tuohon eteen tai sitten sellainen vipu, mihin vaikuttamalla saadaan sitten se kone pysäytettyä. Ja sitten hätäpysäytyspainike yleensä siihen kolmiasentoisen polkimen päähän laitetaan niin kuin sellainen akseli, minkä päässä on sitten korkealla se hätäpysäytyspainike, että sekin on heti siinä käsillä. Että sillä yritetään niin kuin parantaa sitä turvallisuustasoa. Eli voi tehdä vähän tällaista vertailua, että miten eri valmistajat on asian hoitanut ja päästä sitten kärryille siitä, mikä se yleinen turvallisuustaso nyt sitten on. Sen verran täytyy vielä sanoa tuosta koneesta, mitä esitin, että ei mun käsittääkseni myydä Suomessa, mutta tietysti nykyisin kun nämä koneet myydään verkkokaupassa, niin kuka tahansa voi tuollaisen toki ostaa. No, sitten poimin tähän lasersäteilyn ihan vain sen takia, että näitä tapauksia on nyt jonkun verran ollut, näitä markkinavalvontatapauksia, missä laserlaitteissa on ollut puutteita, niin ehkä hyvä tunnistaa se, että kun koneessa on laser, niin onko se kuinka vaarallinen. Ja niillä on tämmöinen luokittelujärjestelmä, eli 1–4 on niin kuin luokat ja sitten siellä perässä voi olla jotain kirjaimia vielä, mitkä kertoo sitten siitä, minkälainen se säde on tai minkälainen, onko se niin kuin säde vai onko se viukka vai mikä se on, joka sieltä tulee. Mutta käytännössä näin, että ykkösluokan laitteet on sellaisia vaarattomia. Ne voi olla jotakin leluja tai ehkä pointereita tai jotain sellaisia, eli ne nyt ei varsinaisesti aiheuta vaaraa, ellei sitä nyt jonkun linssin läpi sitä sädettä sitten suunnata silmään, niin silloin sekin voi olla vaarallinen. Kakkosluokan laitteet voi olla niin kuin silmälle vaarallisia, ne on aika usein mittalaitteita. Tuossa vasemmalla ylhäällä olevassa kuvassa näkyy se, miten se on merkitty siihen koneeseen, eli siinä on keskellä iso numero 2 sen lasersädettä kuvaavan kolmion sisällä. Eli siitä tietää, että se on nyt sitten kakkosluokan laseria. Toi on sellaisesta, muistaakseni sellaisesta niin kuin puusirkkelistä, eli toi lasersäde tähtäisi siihen, mihin se terä tulee osumaan, että se käyttäjä pystyy niin kuin suuntaamaan paremmin sitä leikkaamista. 3.–4. laitteet on sitten semmoisia, millä työstetään. Eli niillä voidaan merkata tai sitten niin kuin kaikista vahvimmat laserit tietysti leikkaa metallia ja ihan mitä tahansa. Eli ne voi aiheuttaa sitten jo ihovaurioita ja ihan varmasti aiheuttaa silmävaurioita. Tuossa on semmoinen, ehkä toi on merkkauskone tuossa vasemmalla alhaalla olevassa kuvassa. Ja ongelma siinä on se, että sitä ei ole suojattu sitä lasersädettä oikeastaan mitenkään. Ja sitten kun sillä niin kuin merkataan jotakin, niin ne heijastukset saattaa kimmahtaa siitä sitten käyttäjää ja osua silmään. Ja sen takia näitä on markkinavalvonnassa ollut näitä samantyyppisiä koneita niin kuin useita. Stukin sivut löytyy paljon informaatiota tästä ja siinä on nyt poiminta sitten oikealla siitä, että miten suojataan näitä eri luokan laitteita. Eli nyt kun sieltä löytää sitten tuon symbolin, että siinä koneessa on jonkun tehon laseri, jonkun luokan laseri, niin voi sitten vähän katsoa tuosta niin kuin ohjetta, että millä tavalla tuollainen pitäisi olla sitten suojattuna. No sitten suojukset, eli suojukset ja ohjeet niiden asettelusta. Yksi semmoinen aika selkeä tarkastuskohde. Kiinteä suojus tarkoittaa sellaista, mikä on työkaluilla irrotettavissa, tai sitten se ei ole irrotettavissa ollenkaan, mutta vähintään tarvitsee työkalut, että sen saa siitä irti. Ja kiinteä suojus soveltuu käyttöön silloin, kun sitä ei tarvitse irrottaa kovin usein. Eli jos se pitää jatkuvasti ottaa siitä pois, niin todellisuushan on se, että se ei ole siinä kohtaa enää kiinni, tai ainakaan sitten
sen kiinnitysruuvit tai millä se nyt ikinä onkaan sitten kiinni, niin ne ei ole siinä kohtaa enää paikalla. Eli sen takia se soveltuu vain sellaisen käyttöön, missä se saa olla pääsääntöisesti siinä kiinni. Joskus voidaan joutua irrottaa jonkun kunnossapitotoimenpiteen tai korjauksen takia sitten siitä pois. Jos sitä joudutaan jatkuvasti aukomaan, niin silloin pitäisi käyttää sellaista avattavaa suojusta, joka on toimintaan kytketty. Eli kun se avataan, niin kone ei käynnisty. No ehkä tällaisissa kuluttajakoneissa aika usein se vaihtoehto on sitten kuitenkin aseteltava suojus, missä ei välttämättä ole mitään toimintaan kytkentää, joka pysäyttäisi sen koneen. Eli se on suojus, jonka käyttäjä laittaa eteen esimerkiksi porakoneen, karan ja työstöalueen eteen, ettei sieltä sinkoudu mitään niin kuin käyttäjää kohti. Eli se on aseteltava suojus. Tällaiset suojuksen asetukset, säädöt pitäisi niin kuin kuvata myöskin siellä käyttöohjeessa. Ja tuossa on oikealla tuollainen klapikone. Otin sen vähän tämän sekalaisen informaation takia tähän esimerkiksi. Siitä on ollut joskus markkinavalvontatapauskin. Voi olla, että sitä konetta on vähän kehitetty sen jälkeen, mutta yhtä kaikki. Tämä on kone, jota varmaankin myydään useammallakin brändillä, tai sitten valmistajat on huolellisesti kopioineet toisiaan, koska samanlaista konetta löytyy vähän eri värisenä, mutta niin samannäköisenä, että täytyy olla kysymys samasta koneesta. Yhden jälleenmyyjän materiaalissa oli tämmöinen maininta, että konetta pystyy käyttämään myös ilman turvahäkkiä, mutta omalla vastuulla, joka oli ehkä sen verran huolestuttavasti sanottu, että haluaisin sen nyt tuossa niin kuin nostaa esiin, että ei tällaista kyllä kannata mihinkään kirjoittaa. Että jos valmistaja on ajatellut, että koneessa on suoja, se on tehnyt jonkinnäköisen riskinarvioinnin, kun se on siihen suojan miettinyt, niin ei kyllä kannata vihjata, että se voi ottaa sitä poiskin. Tästä oli olemassa myöskin sellainen esittelyvideo sitten, missä tätä konetta käytettiin niin, että siinä ei ollut suojaa paikallaan. Ja sitten käyttöohjeen käännöksestä ei löytynyt suojasta mitään. Sitten löysin kyllä niin kuin eri toimittajilta useampiakin käyttöohjeita, joissa joissakin puhuttiin suojista ja joissakin ei. Eli informaatio oli varsin sekalaista, en tiedä mistä se nyt sitten loppujen lopuksi johtuu. Mutta just se, että niin kun valmistaja on tehnyt jonkun ratkaisun, se on arvioinut riskit, määritellyt sinne jonkun suojan, se pitää löytyä sieltä käyttöohjeesta ja sitten se sama logiikka pitää säilyä siellä niin kun jälleenmyyjän materiaalissa, miten sen kanssa sitten toimitaan, että se niin kun on yhdenmukaista. Alkuperäistä käyttöohjeita en löytänyt mistään, eli näin vaan pelkkiä käännöksiä, mistä en tietysti sitten osaa sanoa, että kuka ne on tehnyt, koska ne oli vähän erilaisia keskenään. No sitten rakenneratkaisuja, heikkoja rakenneratkaisuja. Tämä on ehkä edullisemman hintaluokan koneissa aika usein se ongelma, että siellä on jotakin kovin heikkoa rakennetta. Eli suojusten pitää kestää niin kuin sellaiset rasitukset, jota niihin voi kohdistua. Niitä täytyy pysyä luotettavasti paikallaan. Jos suojus on tarkoitettu avattavaksi, niin sen pitää pysyä sekä auki-asennossa että kiinni-asennossa kunnolla. Eli se, että myöskin kun se suojus avataan, niin se ei saa repsahtaa siihen tielle. Sehän olisi kovin hankalaakin sen käytön kannalta. Toisaalta se suojausvaikutuksen täytyy säilyä, että jos siihen suojukseen nyt kohdistuu sitten jonkinnäköinen isku siinä käytön aikana, joka on jotenkin oletettavissa, että semmoista voi joskus tapahtua, niin se suojus ei saa kääntyä tai pettää sillä tavalla, että sen suojausvaikutus häipyy, vaan sen täytyy jäädä kuitenkin siihen tielle. Jos siinä on toimintaan kytkentä, niin toimintaan kytkentä ei saa olla helposti ohitettavissa. Eli jos siinä on joku rajakytkin, millä tunnistetaan, että se suojus on kiinni, niin se ei saa olla sillä tavalla helppo, että se voi jollain liimaamalla teipin johonkin, niin saa mitätöityä sen rajakytkimen.
Eli sen pitäisi olla tehty vähän vaikeammaksi. Jos se on aseteltava suojus, niin kuin tuossa nyt on tuo vasemmanpuoleinen kuva on aseteltava suojus, niin se pitää olla aseteltavissa ilman työkaluja. En ole ihan varma, onko tässä, mitä tuossa toisella puolella nyt oli, en jaksa muistaa enää tuota konetta. Mutta esimerkiksi poimin sen takia, että tuo on aika tyypillinen näky tuollaisissa penkkiporakoneissa, että niissä on sinänsä jonkinnäköinen kara- ja työstöalueen suojus, mutta se on niin hempula, että se käytännössä on aina ton näköinen, kun se on siellä niin kuin käyttötilanteessa, tai sitten se on otettu siitä pois, kun se on ollut jatkuvasti jotenkin rikki tai tiellä tai ei ole pysynyt paikallaan. Oikeanpuoleisessa kuvassa on yksi markkinavalvontatapaus kanssa, missä on sitten tuommoinen sirkkeli. Se tuossa kuvassa vähän heikosti näkyy, koska se terän suoja on sellainen läpinäkyvä. Mutta kysymys oli siitä, että se terän suoja ei pysy niin kuin luotettavasti auki ja kiinni, vaan pyrkii niin kuin jäämään sitten jonkinnäköiseen väliasentoihin. Eli heikosta rakenteesta sitten puhuttiin siinäkin. Nämähän on helppoja asioita sinänsä niin kuin katsoa siitä koneesta ja vähän kokeilla, että tuntuuko suoja semmoiselta, että se voi siinä niin kuin kestää myöskin käytössä. No sitten koneessa pitäisi olla energiansyötön erotus. Se pitää saada kaikista energioista irti, oli ne sitten sähköä, paineilmaa, hydrauliikkaa, mitä tahansa. Ja sen kytkimen pitäisi olla lukittava. Niin kuin noissa kuvissa nyt on kytkin, joka käännetään tiettyyn asentoon ja sitten siihen voidaan laittaa lukko, jolloin voidaan tehdä turvallisesti huoltotoimenpiteitä ilman, että täytyy pelätä, että joku pistää sen koneen käyntiin. Nyt kuluttajakoneissa niin ei välttämättä aina ole tällaista, eikä välttämättä aina tarvitse ollakaan, koska pistotulppa voi toimia syöttöerotuskytkimenä. Pistotulppa nyt tässä vähän laajemmassakin käsityksessä kuin sähkökäyttöisen koneen pistotulppa. Eli sehän voi olla vaikka paineilmalla toimiva laite, missä on sitten pistokytkin paineilmaliittimessä, millä se saadaan sitten irti siitä energiasta. Se ehto on se, että se pistotulppa täytyy pystyä pitämään siinä näköpiirissä, kun huoltaa sitä konetta. Eli sen koneen pitää olla aika pieni, sen johdon pitää olla aika lyhyt, jotta se huoltaja pystyy näkemään sitten, että se erotus on siinä olemassa. Käytännössä sähkökäyttöisessä laitteessa se niin kuin pistotulppa voi olla korkeintaan 16 ampere. Sitä ei sanota tänä päivänä silleen, koska se niin kuin siinä voi olla erityisjärjestelyjä, millä pystytään sitten laittamaan isompaankin pistotulppaan semmoiset irrotustavat, että se voidaan niin kuin tavallaan katkaista sillä, mutta niin käytännössä se rajautuu kuitenkin tuohon. Eli siinä on kysymys erotuskyvystä, eli jos moottori on jumissa, niin se pitää pystyä katkaisemaan se syöttö sitten kuitenkin niin kuin sillä, mikä sitä syötön erotuskytkimen virkaa ikinä toimittaakin. Noissa on tietty ero, kun tuossa kuvassa näkyy, että toinen sähköinen syöttöerotuskytkin on musta ja toinen on punainen. Täällä on nyt linjoilla niin paljon näitä niin kuin alan ihmisiä, että ne varmaan tietääkin, mistä tässä on kysymys, mutta ajatus on se, että kun se on punainen se kytkin, niin se on tarkoitettu käytettäväksi myöskin hätätilanteessa. Eli toi musta kytkin yleensä tonkin mustan kytkimen alla taitaa lukea turvakytkin. Eli se on niin kuin sitä kunnossapitoa varten virrattomana erotetaan se kone ja sitten tehdään ne toimenpiteet. Eli se ei ole niin kuin tarkoitettu siihen, että jos koneessa on esimerkiksi joku vika ja sitten pitää saada se väkisin irrotettua siitä sähkösyötöstä, mutta punainen kytkin on tarkoitettu siihen. Mä huikkaan tässä välissä, että tässä olisi 4 minuuttia aikaa. Joo. Ja muutama kysymys olisi täällä. Että... Okei. No sitten on tällaisia puutteellisia rakenneratkaisuja voidaan tuosta käydä nyt sitten läpi, että mitkä on semmoisia, mitä tulee paljon vastaan. No sellainen, että koneessa on vähemmän osia. Siis todennäköisesti
koneessa on vähemmän osia sen takia, että se on halvempi valmistaa. Hydraulisesta koneesta puuttuu usein painemittari, tai sitten sieltä puuttuu liiti, millä se voitaisiin kytkeä siihen se mittari kiinni. Mutta se on pakollinen. Jos siellä on hydrauliikkaa, pitää olla mittausmahdollisuus. Hätäpysäytyspainike, niitä usein yhdistetään, joka ei ole ok, koska hätäpysäytyspainike ei ole tarkoitettu jatkuvasti käynnistettäväksi. Se on tarkoitettu käytettäväksi silloin, kun on hätä. Eli se ei ole mitoitettu siihen, että sitä räpsytetään koko ajan. Pääkontaktorin tai vastaavan järjestelyn säästäminen ohjauksesta, niin odottamattoman käynnistyksen esto ei toteudu, kun vaihdetaan toimintatapoja. Sitten on puuttuvia osia. Kun on koneita, joita kasataan itse, niin sieltä voi puuttua vaikka pistotulppa. Ja herää tietysti kysymys, että mitä sitten, kun se käyttäjä kytkee sen väärin ja saa sähköiskun, niin kuka siitä vastaa? Materiaalin säästö on ohuet materiaalit, joka ei ole mitenkään väärä toimintamalli. Usein koneisiin haetaan keveyttä ja haetaan sitä lujuutta sitten käyttämällä hyviä muotoiluja ohuissa materiaaleissa. Mutta tavallaan silloin suunnittelu- ja valmistuksen laatutasoa pitää nostaa. Ja jos sitä ei tehdä, jos vaan ohennetaan materiaaleja, niin silloin lopputulos ei ole hyvä. Halvat materiaalit, sitten meillä on heikot ja vaihtelevat lujuusominaisuudet, eli joskus tulee vastaan halvoissa laitteissa niin pehmeitä teräksiä, että täytyy oikein ihmetellä, että mistä tällaisia edes löytää. Eli ne on ehkä sellaisia, mitä nyt tuossa käytännössä huomannut ja tullut mieleen, että tällä saadaan hintaa pois, kun tehdään tämmöisiä asioita. Johonkinhan se perustuu, kun kone on kovin halpa. Tässä on nyt esimerkkejä sitten näistä puutteellisista ohjausjärjestelyistä. Hätäpysäytys ei ole koneessa aina pakollinen, se on pakollinen silloin, kun siitä on hyötyä. Mutta jos siitä ei ole hyötyä, esimerkiksi hiomakone, joka kestää tosi kauan pysähtyä, niin hätäpysäytin ei anna mitään lisäarvoa, jos siinä on pysäytyspainike, jolla se saadaan pysäytettyä ihan yhtä tehokkaasti. Ehkä nuo kuvat voi sinänsä katsoa, tuossa vasemmalla on sellainen, tuommoisia on varmaan moni nähnyt koneissa, eli siellä tuon hätäpysäytyspainikkeen näköisen läpän alla on normaalit käyttöpainikkeet. Tämä ei ole ok, tämä näyttää hätäpysäyttimeltä, mutta ei ole sitä ja itse asiassa hidastaa sitten tietyissä tilanteissa sitä nopeata pysäyttämistä. Sellainen, että sen pystyy kämmänellä läimäsemään, koska sitä käytetään silloin, kun on hätä. Se ei saa olla kovin vaikeaa. Oikealla on tämä yhdistetty pysäytin ja hätäpysäytin, joka taas ei ole niin kuin ok vaihtoehto, vaan hätäpysäyttimen pitää olla erillinen. No, odottamattoman käynnistyksen esto on yksi sellainen, että tätä ei pysty visuaalisesti tarkastamaan, mutta erittäin paljon suosittelen kokeilemaan koneesta tällaiset asiat, että kun energiansyöttö katkeaa ja palaa, kun pistotulppa vedetään irti ja pannaan takaisin, lähteekö käyntiin? Tai syöttöerotuskytkin pannaan nollalle ja takaisin, lähteekö käyntiin? Kun valintakytkin käännetään asennosta toiseen, lähteekö käyntiin, jos ei konetta välillä pysäytetä? Kun painetaan hätäpysäytyspainiketta kesken kaiken ja palautetaan, niin lähteekö käyntiin? Kun vaikutetaan johonkin turvalaitteeseen, esimerkiksi tuossa oikealla valoverhoa, ja lakataan vaikuttamasta, niin lähteekö käyntiin? Tai kun kuitataan joku, koneessa on kuittauspainike, semmoinen sininen painike, niin lähteekö sen jälkeen käyntiin? Eli semmoiset kannattaa testata. Tuossa tekstin alla olevassa kuvassa toi on porakone, ja siinä on alla tuommoinen nopeudenvaihtokytkin, ja tuo on todella tavallista tuommoisissa koneissa, että jos se niin kun painat sen karan pyörimään, ja sen jälkeen käännät tuosta nopeudenvaihtokytkimestä nollalle, ja sitten käännät sen toiseen asentoon, niin se lähtee pyörimään. Eli ne on hyvin usein semmoisia, että niissä ei ole noudatettu tätä niin kuin loppuun asti tätä odottamattoman käynnistyksen estoa. Eli nämä mun mielestä kannattaa kokeilla. Ehdottomasti kokeilisin, jos myisin koneita. No sitten on näitä lujuuteen
lujuuteen niin kuin liittyviä asioita. Nostolaitteista tulee paljon vastaan sellaista, että siellä on alimitoitusta, on liian vähän tehoa, ei pysty edes nostamaan niitä painoja, mitä on tarkoitus nostaa. Tulee sisäistä vuotoa, valuu niin kuin kone alas. Tai sitten tarvitaan aivan kohtuuttomasti voimaa jossain käsikäyttöisessä koneessa niin kuin sen taakan nostamiseen. Eli nämä koskee ehkä kuluttajakoneista. Tässä nyt tulee mieleen just kaikennäköiset tunkit ja autonostimet ja sitten tuollaiset moottorinostimet ynnä muut. Nämä on aika niin kuin usein vastaan tulevia puutteita siellä. Joskus nostolaitteet ei kestä niin kuin suurinta sallittua kuormaa. Siinä on oikealla alhaalla kuva autonostimesta, joka on testeissä pettänyt ihan täysin. Ja näitä nyt on omassakin historiassa tullut testattua aika monta autonostin tyyppiä ja tämmöisiä vastaavanlaisia ongelmia niissä on tullut vastaan. Eli ne on tullut markkinavalvonta viranomaisten kautta testattavaksi. Tietysti siinä on ollut jo epäily, että kaikki ei ole kohdallaan ja epäily on osoittautunut sitten oikeaksi. Joskus voi vakavuus olla huono. Eli toi ylhäällä oleva moottorinostin on esimerkiksi markkinavalvonnassa törmännyt siihen, että se ei ollut riittävän vakaa. Siinä kun nostettiin moottori, niin on sitten vaara, että se kippaa ja menee nurin se nostin. No sitten vielä yksi asia, hydrauliset koneet. Siellä käyttöohjeessa pitää olla hydraulikaavio sitä varten, että pystytään etsimään vikoja. Ja näistä kaavioista löytyy aika usein epäloogisuutta ja niistä paljastuu sitten jopa tällaisia ihan niin kuin mahdottomiakin asioita. Toisaalta ne johtaa aika usein siihen, että koneesta löytää puutteita, koska jos tuosta kaaviosta huomaa, että tuossa ei kaikki voi olla ihan kohdallaan ja sen jälkeen tutkii sitä konetta, niin voi päätyä siihen, että ei olekaan kaikki kohdallaan. Ja ei nyt näitä käydä sen tarkemmin läpi. Vasemmanpuoleisessa kuvassa ongelma on se, että siellä ei ole letkurikkotapausta varten sellaista turvalaitetta, joka estäisi alas valahtamisen. Ja koneessa voi olla tietysti joku mekaaninen esto, mutta se ei niin kuin autonostimen tapauksessa riitä, vaan siellä pitää olla hydrauliikassa myöskin se esto. Ja oikeanpuoleinen kuva on sitten esimerkki tästä epäloogisuudesta tästä toiminnasta, että jos tuon nostimen nostaa kerran ylös, niin alashan se ei sitten tule. Eli siinä on jotain niin kuin täysin pielessä tuossa hydraulikaaviossa. Yhteenvetona, eli se aika paljon puutteita löytää silmämääräisellä katselmoinnilla, koneen dokumentoinnin katselmoinnilla. Ja jakelijalta ei voi vaatia itse asiassa tämän enempää. Mutta sitten ihan omaksi eduksi, jos myy koneita, niin kannattaisi tehdä vähän toimintakokeita. Eli kannattaisi mun mielestä harkita näitä muutamia odottamattoman käynnistyksen esto esimerkkinä, niin testata vähän sitä konetta, että se on sellainen kuin pitää, koska ne tosiaan ne takaisinvedot ja korjaustoimenpiteet, niin kyllä ne käy sille niin kuin jakelijallekin kalliiksi, jos niin kuin huono tuuri käy. Ja tietysti pilaa mainetta sitten aina. Kiitos.